Olen Seija Knuutila Lapin ammattiopistosta. Käsittelen tässä esityksessäni mobiilia tulevaisuuttamme, jolloin hyödynnämme kosketusohjattavia, Wi-Fi ja 3G-mallin tablet-tietokoneita, esimerkiksi iPadeja, jotka toimivat sekä langattomasti että SIM-kortin avulla. Ja näitä mobiililaitteita hyödynnetään tulevaisuuden opetuksessa, oppimisessa, neuvonnassa, tiedotuksessa sekä kehittämisessä ja kehittymisessä. Vaikkapa itse opiskelijat voivat hyödyntää mobiilisti omia tablet-tietokoneitaan tai muita mobiililaitteita. Mobiilistin tulee ottaa erilaisia työkalupakkeja hyötykäyttöön. Eli hyödynnetään mobiililaitteille saatavia sovelluksia, ohjelmia, ohjelmistoja. Näistä käytetään nimitystä app tai monikossa appsit. Tässä kuvassa on esimerkkinä erilaisia appseja, sovelluksia ja näyttöä. Näytössä olevaa kuvaketta kaksoiskoskettamalla pääsee käyttämään kyseistä sovellusta. Appsit ovat siis sovelluksia, joita voi hyödyntää oppiainerajat ylittävästi oppimisessa, opetuksessa, koulutuksessa. Appseja voidaan hyödyntää neuvonnassa ja tiedotuksessa. Samaten appseja voidaan hyödyntää erilaisessa kehittämisessä ja kehittymisessä. Tablet-tietokoneet toimivat myös langattomasti. On olemassa apuvälineitä langattoman verkon muodostumiseen. Esimerkiksi tällainen taskumalli, jolla voi muodostaa kannettavan langattoman verkon 5 laitteelle. On myös olemassa erilaisia tukiasemia, joilla voi muodostaa langattoman verkon useille eri laitteille. Tablet-tietokoneiden avulla tuotetaan materiaalia opetukseen ja oppimiseen, neuvontaan, tiedotukseen, kehittämiseen ja kehittymiseen. Tuotettu materiaali on audiovisuaalista, monimediallista, se voi olla someutettua, materiaali on digitaalista, eli sähköistä materiaalia. Tablet-tietokoneiden avulla tuotetaan materiaalia. Sellaista materiaalia, jotka voivat sisältää muun muassa videoita, valokuvia ja ääntä. Näissä materiaaleissa voidaan hyödyntää QR-koodeja. Tämä sana on lyhenne Quick Response Code-sanasta. Tämä tarkoittaa, että materiaaliin päästään käsiksi nopeasti ja myös mobiiliselaimella, eli kännykän tai tablet-tietokoneen nettiyhteyden kautta. Tablet-tietokoneella voidaan tehdä kuvaukset ja editoinnit. Eli kuvataan vaikkapa iPadilla, otetaan siis valokuvia tai videota ja editoidaan sovelluksella. Kuvassa on lyhyesti esitetty pinta-alamittauksen opetusvideon työstäminen käyttäen iMovie, eMovie-sovellusta ja eClip-telinettä. iMovie on sovellus, jolla käsiteltiin pinta-alamittausvideoon tulevat valokuvat ja videot. Eli siis editoitiin eri materiaalit yhtenäiseksi opetusvideoesitykseksi. Pinta-alamittausvideo on osa GPS-laitteen käytön opetusvideosarjaamme. Tässä valokuvasarjassa on vielä esitetty tarkemmin GPS-paikannusvälineiden käytön verkkomateriaalin työstyminen. Käytimme apuna iPadia ja eClip-kuvaustelinettä. Sovelluksista valokuvien käsittelyyn käytettiin Photogene-sovellusta ja videon editointiin eMovie-sovellusta. Valmiit opetusvideot vietiin posterousblogiin avoimesti verkossa jaettavaksi. Tablet-tietokoneella voidaan luoda mediaa ja voidaan hyödyntää mediaa. iPadilla voidaan siis tuottaa sisältöä. Kevyttä kuvankäsittelyä, kuten näissä porokuvissa, tai kevyttä videoeditointia, kuten oli edellisessä GPS-verkkomateriaaliesimerkissä. Tablet-tietokoneen avulla voidaan laatia sarjakuvia.
Sarjakuvia voidaan laatia opetuskäyttöön, neuvontakäyttöön ja vaikkapa tiedotuskäyttöön. Myös opiskelijat laativat materiaalia ja tuottavat sisältöä. Kuvassa on esitetty sarjakuva, jossa on kuvia erilaisista lihanjalostuslaitteista, niiden nimet ja sarjakuvaan on liitetty vielä tällainen puhekupla. iPadeja voidaan käyttää tietojen hallintaan, esimerkiksi töiden suunnitteluun, vaikkapa tällaista Poplet-sovellusta eli ajatuskarttaa, raportointiin, vaikkapa tätä Notability-sovellusta, ja kesken jääneiden töiden jatkamiseen on olemassa erilaisia muistiinpanosovelluksia. Kuten edellä mainitsin, Poplet on sovellus, jota voidaan käyttää suunnittelussa apuna. Eli Poplet on tällainen ideointityökalu, jota voidaan tehdä yhteistoiminnallisesti verkossa ajatuskarttamuotoon. Ja täällä voi olla erilaisia värejä, joille yhdessä ollaan sitten annettu erilaisia merkityksiä. Tablet-tietokoneiden avulla voidaan tuottaa sisältöä. Esimerkiksi laaditaan esityksiä. Tämä esitys on tehty Explain Everything-sovelluksella. Esitysten tekemiseen on olemassa useita erilaisia sovelluksia. Esityksiä myös esitetään. Luokassa, kokouksessa, screeniltä, televisioruudulta. Mobiilius luo uusia mahdollisuuksia. Laatimani esityksen voin jakaa verkossa, avoimesti. Muut voivat kommentoida, parastaa, tykätä. Esityksiä jaetaan edelleen, linkitetään ja upotetaan muille verkkosivuille. Mobiililaitteiden avulla myös osallistutaan seminaareihin ja luentoihin, webinaareihin eli verkkoseminaareihin. Osallistumiseen on olemassa useita erilaisia mobiilisovelluksia. Mobiililaitteiden avulla voidaan tehdä uudenlaista ryhmätyötä, eli voidaan yhteiskirjoittaa ja verkkokirjoittaa, milloin ja missä tahansa, joko sovelluksen kautta tai sitten nettiyhteyden eli selaimen kautta. Mobiililaitteiden avulla haetaan tietoa. Emme enää juurikaan käytä tietosanakirjoja, emme enää juurikaan käytä sanakirjoja, vaan käytämme erilaisia mobiilivälineitä langattomasti tai matkapuhelinverkkoa hyödyntäen. Ja todellakin mobiilisti. Missä tahansa me liikumme, meillä on älykännykät tai tablet-tietokoneet matkassamme mukana. 7 päivänä viikossa, 24 tuntia päivässä. Tulevaisuudessa luemme yhä edelleen kirjoja, mutta kirjat ovat sähköisiä kirjoja. Kirjat voivat sisältää kuvia, tekstiä, ääntä, linkkejä. Oppilaatkin laativat omia kirjoja. Tässä kuvassa on laadittu lihanjalostuslaitteista kirja, joka sisältää kuvia ja tekstiä. Ja tämä kirja, yksinkertainen kirja, on viety omaan kirjahyllyyn, e-booksiin, omalle iPad-tietokoneelle. Jo nyt voimme hyödyntää pilvipalveluja. Evernote, Dropbox, Google Drive ovat esimerkkiä pilvipalveluista. Evernote vie muistiinpanoni pilveen. Voin tehdä muistiinpanoja tablet-tietokoneella, voin tehdä muistiinpanoja älykännykällä tai voin tehdä muistiinpanoja omalla tietokoneellani. Muistiinpanoja voin lukea tablet-tietokoneella, muistiinpanoja voin lukea älykännykällä tai millä tahansa tietokoneella, missä tahansa. Nämä minun muistiinpanoni voivat olla kirjoitettua tekstiä, ne voivat olla äänitiedostoja,
Tai ne voivat olla erilaisia liitetiedostoja, esimerkiksi Wordia, Exceliä, PowerPointia. Tai muistiinpanoni voivat olla nettisivuja, jotka haluan ottaa talteen myöhempää käyttöä varten. Dropbox mahdollistaa eri tiedostojen siirtämisen laitteesta toiseen. Kopioin ottamani valokuvan Dropboxiin, pääsen käsiksi tähän valokuvaani tablet-tietokoneeltani, älykännykältäni tai miltä tahansa tietokoneelta milloin tahansa. Google Drive on pilvipalvelu, joka muiden ominaisuuksien ohessa mahdollistaa yhteiskirjoittamisen. Eli voimme olla eri paikkakunnilla ja kuitenkin reaaliaikaisesti yhdessä kirjoittaa samaan asiakirjaan, vaikkapa taulukkoon tai esitykseen. Ja nämä laatimamme asiakirjat tai esitykset tallentuvat pilveen. Ne eivät siis ole kenenkään ihmisen henkilökohtaisella tietokoneella. Tablet-tietokoneet mahdollistavat etäkäytön yhteydenpidossa, työssä oppimisessa, webinaareissa eli verkkoseminaareissa. Eli tablet-tietokonetta käytetään mobiilisti, missä tahansa, milloin tahansa. Tablet-tietokoneita voidaan käyttää myös luokassa. Monivalintakokeita voidaan tehdä sovelluksen avulla. Socrative on sovellus, jonka avulla voidaan tehdä sähköisiä monivalintakokeita helpolla tavalla. Tässä sovelluksessa on 2 eri tuotetta, Student-versio opiskelijoille ja Teacher-versio opettajalle. Opettaja voi seurata kokeen etenemistä vaikkapa reaaliaikaisesti. Tablet-tietokoneista iPadeille on olemassa lepalaukku, jolloin master-koneesta voidaan synkronoida muihin iPadeihin sovellukset ja ohjelmistot. Tablet-tietokoneille on olemassa myös erilaisia suojakoteloita. Mobiilimaailma kehittyy huimaa vauhtia. Tällä hetkellä on jo saatavissa sovelluksia, joiden avulla voimme itse tehdä sovelluksia, eli appseja. Tulevaisuudessa voi olla, että mobiililaitteemme toimivat puheella, tai voi olla, että mobiililaitteemme toimivat käsillä ilmaa huitoen. Seija Knuutia Lapin ammattiopistosta on ottanut tämän esityksen valokuvat, käsitellyt valokuvat ja tehnyt editoinnit. Esitys on laadittu Explain Everything -sovellusta hyödyntäen. Esitys jaetaan YouTube-kanavan kautta. Lokakuussa 2012 Rovaniemellä.